No niin, se on syppytunti ja terve taas teille kaikille. Terve minun puolesta ja se on nyt lomat pietty ja pitkästä aikaa taas hyppy, showta ja kaikkea muitakin. Joo, kyllä eli videota taas alkanut tulemaan normaalia tahtia. Joo, tosiaan nyt tänä päivänä olisi toinen Hyppy TV. Ei, kai siinä, aletaanpa. Vähän niinku kaikkea, että miten voit päästä pois tunnilta. Vinkkejä. Joo, pistetäänpä toinen Hyppy TV käyntiin. No niin, ja tänään opettelemme siirtämään tällaisen ympyrän harppia apuna käyttäen. Sehän onnistuu helposti harpin avulla tosiaan. Noin, ja sitten tässä on keskipiste. Ja tästä lähtee sektori. Opettaja. Niin. Mikä se säde oli siinä kuviossa? Säde, se on tämä sektorin, vaikka toinen tämä sivu, niin tästä keskipisteestä tänne reunaan. Se voi olla vaikka S. Okei, selvä. No niin, ja sitten tehtäviin. Opettaja! Opettaja! Niin? Opettaja, synnytys alkaa! Voiko lähteä? Saat lähteä nyt. Lapsi syntyy. No niin, mitäs mieltä olette? Kuka kuoli ristillä? Jan. Oliko se jees? Okei, hyvä. Opettaja. Niin. Opettaja. Niin. En saa henkiä. No niin, ja tänään katsommekin luontodokumentin avaruusluonto Villi Pohjola. Hiljaisuutta on, vaadin hiljaisuutta ja kaikilla on rauha katsoa. Tuopan metsää sinne maahan, jossa elää harvinaisia eläimiä. Mitä? Ja liito-oranta. Jännys! Oh my god, se oli Rainbow Rasta!